Moi, mä oon Sara. Mä siivoon työkseni koteja. Tuu meidän kanssa siivoa tää 134 koti. Ja hei, tän siivouksen hinta selviää sulle tän videon lopussa. Meillä on saatavilla sekä siivouspaketteja, joissa sisältö on mietitty sun puolesta valmiiksi, tai sit siivoukset voi räätälöidä omiin tarpeisiin sopivaksi. Tässä siivous tehtiin täsmäpaketin mukaan. Lähdetään liikkeelle keittiön siivouksella, jonka jälkeen tehdään imurointi lattioille, matoille ja lattialistoille. Pölyt pyyhitään, peilit pestään, samoin ovenkahvat ja valokatkasimet. Tiesitkö muuten, että meidän siivoukset tehdään aina ympäristöystävällisillä pesuaineilla, jotka on turvallisia sekä luonnolle että ihmiselle? Seuraavaksi mopataan lattiat, pestään suihkutilat ja vessa. Ja sitten lopuksi katsotaan vielä, että kaikki on varmasti viimeisteltynä. Tämä sisältö on ehdottomasti meillä suosituin ja tällä sisällöllä asiakkaalle jää vaan kevyt ylläpito siivousten välissä. Ai niin, mutta siihen hintaan. Eli täsmäpaketti 134 kotiin maksaa noin 350, mutta muistakaa kotitalousvähennykset, koska kotitalousvähennyksien kanssa hinta on vaan 230.